vain unohtunut, mutta räpläämään kävi. Takapuuva. Sisälle järjelletään, otetaan uutta. Nelinpelissä kulman. Jos heitto menee huonoksi, heitetään. Jes, tommosia lisää. Se oli just semmonen, joka pistää vastustajan itkeen ja sen jälkeen sulla on peli hallussa. Tämmösen kelpaa näyttää pojallekin. Ja lisää. Ei kun heti uutta sytkeä. Jes! Se oli upea. Ja sieltä tuli upea. Jes, ja lisää tulee tämmösiä. Ei muuta kuin uutta putkea. Jes, upea tulee. Otat siitä. Okei, uutta. Jes, tosta. Aha, sulla oli vielä. Jes, se oli sisällä uutta. Ota vaikka pompusta. Jees, siis todella. Jees. Vähän pitkä, mutta semmosia tulee väliin. Jees. Mikkelin tenniskentällä.